otteita Kauneus- ja terveyslehdessä vuonna 1980 ilmestyneistä Juhani Kirpilän Ohimennen pakinoista. Tällä palstalla tapaatte monivuotisen pakinoitsijamme, tunnetun helsinkiläislääkärin, herkkusuun ja maailman matkaajan, teräväkynäisen ja useinkin purevakielisen elämänilmiöiden tarkkailijan. Huvinsa kullakin. Alkukesän eräänä perjantai-aamuna tankkasin autoani. Tuttu asemanhoitaja siinä bensiiniä loruutellessaan kysyi, että maallekos sitä taas. Minä vastaamaan, että kyllä, mutta ei huvilalle suinkaan. Tänään pitäisi kiertää 5 taidennäyttelyä, huomenna jatkaa Kuopion suunnassa toiset 5 ja vielä sunnuntaina ennen kotiinpaluuta vilkaista ainakin 4 näyttelyä. Tankki tuli täyteen. Asemanhoitaja hetkutti letkua ja totesi ystävällisesti, mutta painokkaasti, huvinsa kullakin. Taidekesän ehdoton kohokohta vietettiin kesäkuun viimeisenä viikonloppuna Kangasalla. Siellä oli sikäläisen taidemaalarin Einar Ilmuunin 100-vuotisnäyttely. Punkaharjun retretti oli avattu vasta edellispäivänä siellä käydessämme ja näyttely oli vielä pahasti kesken ripustuksen. Sinänsähän retretin koulurakennus on aivan erillään muusta Punkaharjusta, mutta hyvin se nitoutuu muihin seudun nähtävyyksiin, varsinkin tänä kesänä, kun sinne pääsee myös kultaisen höyryajan reittiä antiikkijunalla ja laivalla. Itse koulurakennus tarjoaa ilmavan, valoisan seinäpinnan erilaiselle taiteelle. Pohjakerroksessa mainoksista suuresti supistuneen buffetin vastapäätä oli musta oviaukko. Kuka pahaa aavistamatta, kylttejä ei näet vielä ollut, astui sisään, ilmeisesti pelästyi kunnolla. Kynnyksen ylityksellä käynnistyi monenlainen kolina ja kilinä, erilaisia valoja syttyi ja sammui ja vilkkui koko huoneen täydeltä. Ilmeisesti uutta kineettiselektronista taidetta. Kerrosta ylempänä oli yksi huoneellinen erään läänintaiteilijan muotosommitelmia. Ne alkoivat poliisin liikennevalvonnassa, ainakin kieltolakiaikaan, käyttämän piikkimaton näköisestä muodosta. Sitten piikit suurenivat pitkin luokkahuoneen lattiaa aivan tiheäksi metsäksi. Seinillä sama teema toistui grafiikkana. Aivan huoleti voi olla, ettei kukaan yksityinen osta edes osaa tästä muodon variaatioiden kokonaisuudesta, ja toivottavasti julkistenkin tilojen ostolautakunta kävelee ohi. Kovin vaikea oli tutulle taiteilijalle, joka vasta asetti piikkejään näytteille, keksiä jotakin ystävällistä sanottavaa, siksi vieraalta sanoma vaikutti. Lienenkö onnistunut, kun jotenkin yritin änkyttää? Kyllä tämä on hyvin omaperäistä. Yhteenvetona on siis pakko todeta, että kesänäyttelyillä keskimäärin on varsin vähän taidenäyttelyiden kanssa tekemistä. Useimmiten niiden painavin anti on sisäänpääsymaksu ja ilmeisin tarkoitus norpata seutukunnalla liikkuvilta turisteilta muutama, eikä aivan muutamakaan markka pois. Kunnanisät tietysti toivovat, vaikkeivät sitä näyttelyluettelon esipuheessa sanokkaan, että paikkaseudulle muutenkin jäisi turistien markkoja. Aivan jokaista tyhjäksi jäänyttä kivinavettaa ei edes kesäksi tarvitsisi täyttää niin sanotulla taiteella. Eikä joka niemeen notkoon lahdelmaan tarvitse perustaa kesätaidennäyttelyä. Pian näet voi löytyä pitäjä, joka erityisesti mainostaa itseään sillä, ettei sen alueella ole yhtään kesätaidetapahtumaa. Palokärki Kreikassa. Lentoyhtiöillä on kovin miellyttävä tapa uuden reitin avaamisen yhteydessä kutsua muutamia ystäviään ja kirjoittajia avauslennolle. Finnair aloitti huhtikuussa reitin Ateenaan ja Bagdadiin. Ilmeisesti olen menneinä vuosina niin paljon kirjoittanut sekä edellä mainitusta yhtiöstä että Kreikasta, että kunnia nyt lankesi osalleni. Keväällä reitti tosin oli niin täynnä, että lentolippu voitiin kirjoittaa vasta syyskuuksi, jolloin palatessani samalla satuin toistaiseksi viimeiseen Bagdadista palaavaan koneeseen. Täynnä kone oli nytkin, menneen tullen. Hieman turhanaikaisen tuntuinen välilasku Itä-Berliinissä pidentää matka-aikaa ateenalaisille, joista suurin osa on part-charter-periaatteella suomalaisia turisteja.
mutta saapahan välilaskun ansiosta mennen tullen nauttia 2 ateriaa ja 2 kärryt. Catering oli pannut parastaan. Mennessä oli aivan turistiluokassakin mahtava annos hienoa savuporoa alkuruokana, palatessa kreikkalaisten käsitys kylmäsavulohesta. Niin sanotussa pitkässä ysissä on reilut 150 matkustajaa, mutta vain 4 lentoemoa, joista yksi lisäksi on lähes koko ajan sidottu ensimmäiseen luokkaan. Jäljelle jääneet 3 panivat vauhdikkaasti toimeksi ja oli ilo seurata heidän työskentelyään. Takavuosina minulla on useinkin ollut happamia sanoja lausuttavana heidän suhtautumisestaan matkustajiin. Parina viime vuotena tyyli on kuitenkin ratkaisevasti muuttunut, ja luulisin, että metsä vastaa niin kuin sinne huudetaan. Joka koneeseenhan osuu väistämättä aina joku häirikkö, oli sitten reitti- tai charterkoneesta kysymys. Mutta nyt on uskottu, että suurin osa matkustajista osaa käyttäytyä suurin piirtein kunnolla. Paluumatkan häirikön satuin näkemään Ateenan kentällä. Hänen jättämisensä sinne oli aivan oikea ratkaisu. Miten lienee selvinnyt 2 merkityksessä myöhemmin kotiin, ilmeisesti suuressa hajutiiviissä muovipakkauksessa. Kärrytkin oli muuten erinomaisesti varustettu. Palatessa vain auringon polttamaan ihon mainiosti sopiva ryppyrasva Visible Difference oli loppu. Dry Martinia oli riittävästi, löytyi olivejakin ja punaviini oli hyvää. Mitä muuta tällainen nautiskelija vielä osaisi kaivata, kun vielä osaksi matkaa viereen jäi tyhjää tilaa? Tiedän, etten lainkaan kuulosta entisenlaiselta, mutta olen viime aikoina, täysin maksavanakin matkustajana, aistinut matkustamon ilmapiirin muuttumisen myönteisemmäksi. Ja kiitostahan mielellään jakaa aiheen ilmaantuessa.